vielä viimeinenkin V. Rantani ja Tereksen varjo viisi esittely. Voimaa niminen kappale oli multa kans tyrkyllä. Maailma tarvitsee sankareita albumille, mutta ei siihen lopulta mahtunut. Ja kun on tämmönen tyhmyyteen asti rehellinen tyyppi itekin, niin myönnän, että itekin on ollut vähän sitä mieltä, että riittää tämä biisi, että onko tämä lainkaan vaadittavan hyvä. Ja mietin sitä myös tämän julkaisun kannalta, mutta sitten kun ö, Teräksen varjoyhtyön kanssa toteutettiin tämä biisi niin sanotusti oikeasti, niin sitten mä tulin sen tulokseen, että tämä biisi riittää, koska tämä nousi seuraavalle tasolle. Ja tässä on just semmoista meininkiä, että tämä sopii tähän neljän biisin kokonaisuuteen tosi hyvin. Tässä on tämmöistä keskitempoista laukkajyräämistä ja paljon mullikuorun laulua ja semmoista toivottavasti ylevää nostattavaa meininkiä. Tämä biisi sai... Aikoinaan alkunsa siitä, että mulla on ollut sellainen pelikaveri parinkin pallopelin saralta, jolla on ollut tapa viljellä tämmösiä parin tai muutaman sanan one lainereita, varsinkin vähemmän urheilullisissa yhteyksissä. Ja näistä sutkautuksista mieleen on jäänyt sanonta voimaa on, mikä kuulosti heti jotenkin teräsbetonin biisin nimeltä, joten tarttuin siihen. Näillä sanoilla voimaa biisi sitten sekä alkaa että loppuu. Musiikillisesti halusin tähän tosi kompaktissa, helposti sisäistettävässä muodossa Sellaista tanakkaa ja periteräsbetonista jyräystä. Tämä on semmoinen simppeli ralli, jonka ei pitäisi paljon jättää epäselväksi ja minkä pitäisi alle kolmen minuutin mittansaikana aikana ehtiä hyvin tarrautuun takaraivoon. Voimaa on!